Mä oon Jakosuon Minna ja laitan tänään vähän retkiruokaa. Mulla on semmonen retkeilyhistoria, että on aina paljon retkeillyt, mutta 1,5 vuotta sitten olin kuukauden mittaisella vaelluksella. Mulla oli joka päivälle lounaaksi nuudeleita. Sen jälkeen nuudelit on aiheuttanut vähän yökkimistä ja mä oon ruvennut panostamaan tähän retkiruokaan vähän enemmän. Mulla on tultu tänne Isojärven kansallispuistoon järven jäälle nauttimaan pakkaspäivästä. Tänään syödään mausteista soritsokeittoa ja kuhapatonkeja. Ja mä oon valmistautunut sille, että mulla on kaikki valmiiksi pakattu pusseihin, niin täällä jää enemmän aikaa siihen luonnosta nauttimiseen. Astiatkin on erillisessä pussissa, niin voi vaan ruoan jälkeen heittää takaisin tänne ja voi tiskata sitten kotona. Täällä on yhteen isoon pussiin mä oon laittanut kaikki kuivat raaka-aineet ja mausteet. Patongin palatkin on valmiiksi leikattuna, niin ei tarvitse sitten leikkuuveistä raahtaa mukana. Ja täällä mulla on yhdessä isossa pussissa kaikki raaka-aineet, mitä tarvii. Eli täällä on kaikki vihannekset, porkkana, sipuli, suippopaprika ja purjo ja valkosipulia. Täällä on soritsomakkarat. Ja kuhatahna on laitettu tuplikseen. Se on vahva pussi, missä täytteet pysyy varmasti sisäpuolella. Sitten voi ruveta vaan kokkailemaan. Oliiviöljyä. Siellä on oliiviöljyä pohjalla ja mä laitan nämä soritsomakkarat ensimmäisenä tänne. Otetaan niihin vähän lämpöä. Kun niitä pyöräytetään tässä oliiviöljyssä, niin niistä irtoaa maut paljon paremmin. Hyvin ritiseekin täällä pannulla. Sitten lisätään kasvikset. Ne oli tosiaan aika pieneksi silputtu valmiiksi, niin ne kypsyy nopeasti. Mä lisään sinne lusikallisen punaista thai karritahnaa. Saadaan sinne paljon makua. Pakkasellaan hyvä, että on vähän tulisuutta joukossa. Nyt sekoitellaan se maustetahna sinne kaikkiin raaka-aineisiin. Sitten lisätään joukkoon vettä. Mulla oli kuuma vesi termarissa valmiina. Se kylmän veden keittäminen kuluttaa aika paljon kaasuakin. Tulee tää keitto paljon nopeammin tälleen. Sitten laitetaan vähän tomaattipyrettä, missä on myös voimakas maku. Saadaan kiva punainen väri siihen keittoon. Sitten laitetaan vielä tämmöistä ruispastaa pikkasen sinne, niin saadaan lisää hiilareita. Ja aina kun tekee ulkona ruokia, niin kannattaa valita pastakin sen mukaan, että se kiehuu nopeasti. Niin ei tarvii sitä kaasua kantaa niin paljon mukana. Eli tää on 5 minuutin keittoaika. Ja tää onkin sitten keitto täysin valmista, kun pasta on kiehu. Tässä odotellessa paistetaankin sitten patonkeihin rapea pinta tässä pannulla. Ja laitetaan kuhatahnaa päälle, niin siinä meillä on hyvä alkuruoka. Pannulle laittaa oliiviöljyä. Sinne vaan patongin palat sitten paistumaan. Sitten mulla on tämmönen retkipakkaus mukana, missä on suola ja pippuri, niin voi maustaa tässä sitten vähän. Mustapippuria ei voi koskaan olla liikaa. Ja siinä karrikastikkeessa on jonkun verran suolaa, niin suolan kanssa sit kannattaa olla vähän maltillisempi. Ja nyt me voidaankin laittaa ruoat esille. Täältä nämä
Patongit on nyt ropeita. Ja nyt mulla on täällä se kuhatahna. Ja mä teen vaan saksilla reijän. Ja nyt porsotetaan tätä kuhapurjotahnaa tähän leiville. Otetaan keittoa lautaselle. Hyvä, vaikka itse sanonkin. Tässä kaikki tältä erää. Retkelle voisit lähteä ihan vaikka vaan syömään.